Mä tota juuri tulin tänne K-kauppaan. Tänne näin, ja tää on tämmönen viikonloppuvinkki teille kaikille vittu piilojuopoille. Jotta te saatte tippumaan paremmin, niin vetäkää ensin purkki silliä ja sit menette tonne viinamyymälään tonne. Tuolla on Alko. Alkaa kivasti janottaa, kun vetää tollasen purkin naamariin. Ja sen jälkeen sitä voikin vetää neliveto päällä silleen huolikki. Pasi Viherahon janotusvinkki.